Joo, alettiin miettiä lämmitysjärjestelmän vaihtamista ja energiaremonttia siinä kohtaa, kun vähän mietittiin, että täällä on nyt 100 000 litraa suunnilleen poltettu öljyä täällä talossa ja talo on 37 vuotta vanha ja toi öljypoltiin ja kaikki siihen liittyvät järjestelmät alkaa olla vanhanpuoleisia, niin haluttiin kustannustehokkuutta pääasiallisesti ja sitten ehkä järjestelmän helppoutta ja yksinkertaisuutta. Aika pian alkoi kiinnostamaan nuo Boschin inverteri-maalämpöpumput ja sitten Boschin sivuilta löytyi sellainen lämpömestarihaku ja yksi sitten näistä Boschin lämpömestareista, joita löytyi, oli sitten lämpölinkki. Ja sitten otin yhteyttä heidän nettisivujen kautta ja sieltä tuli nopeasti sitten yhteydenotto ja sovittiin, että he tuli paikan päälle. Niin ihan tämän lämpömestarihaun kautta, että siinä on sitten etuja, kun kyseessä on Boschin kone, niin saadaan vähän pidemmät takuut ja muut. Täällä ollaan Vantaan Ylästössä poraamassa maalämmön energiakaivoa ja muuttamassa öljylämmitystä maalämmölle. Taustalla oleva talo on rakennettu vuonna 1988 ja lämmitettävää pinta-alaa siellä on noin 160 neliötä. Maalämmön energiakaivohan tuottaa talon energiatarpeesta 2/3 täysin ilmaiseksi ja uusiutuvalla energialla. Kaivo on hyvä mitoittaa siten, että se on mahdollisimman pitkäikäinen. Tässäkin kaivo on 200 metriä ja sieltä otetaan energiaa 100 kilowattituntia per metri. Näin ollen energiakaivo tuottaa vuodessa 20 000 kilowattituntia ilmaista ja uusiutuvaa energiaa. Ennen poraamisen aloittamista on hyvä varmistaa, että kohteessa on kaikki valmiina ja siellä ei ole mitään esteitä porakalustolle. Poraushan alkaa sillä, että tuodaan laitteisto paikalle, poravaunu sekä kompressori tuodaan paikalle 4-akselisella kuorma-autolla. Kuorma-auto pyritään jättämään mahdollisimman lähelle kaivonporauspaikkaa ja käydään vielä varmistamassa sitten poraajien kanssa tuo itse porauspaikkaa. Poravaunu otetaan kuorma-autosta alas. Poravaunu on 2 metriä leveä, noin 5 metriä pitkä ja painoa semmoinen 10 000 kiloa. Poravaunussa on myös muovitelat alla, joten varsinkin talvisaikaan liukkaalla on hyvä huomioida turvallisuus. Useimmin luullaan, että maalämpön poraus vaatii paljon tilaa ja tässäkin tapauksessa päästiin aika pienellä tilalla poraamaan, eli päästään aidan välistä menemään talon taakse, jossa oli noin 3 metrin kaistale, josta saatiin poravaunu ajettua sitten sisälle. Vielä ahtaammissa paikoissa tai jos tarvitaan esimerkiksi talon taakse mennä eikä ole tilaa, niin voidaan myös käyttää sitten nosturia apuna, jotta voidaan nostaa poravaunu tontilleen. Poravaunu pyritään ajamaan tontille siten, että siinä olisi vähän mutkia, jotta nurmikko ja maaperä ei vahingoittuisi. Sitten asennetaan kompressori ilmaletku poravaunulle. Ajetaan itse kompressoriauto mahdollisimman lähelle porauspaikkaa. Etäisyys porauspaikkaa voi maksimissaan olla noin 50 metriä. Sitten tuodaan paikalle myös itse porausjätteen keräys, eli pölysidontakontti, ja tässä tapauksessa myös separointikontti, koska ollaan Vantaalla. Eli pölysidontaan ja separointiin ohjataan kaikki se kivituhka ja pöly, mitä porauksista syntyy, ja sitten separointiin ohjataan myös se vesi, mikäli sieltä tulee enemmän kuin konttiin mahtuu, niin pystytään ohjaamaan se sitten turvallisesti tuonne kaupungin tai kunnan viemäristöön. Ja kontti toidaan paikalle tuommoisella koukkuautolla. Poraus vaatii myös vettä, eli talossa olisi hyvä olla vesipiste sekä myös valovirtapistoke mahdolliselle laitteiston lataukselle. Poraus alkaa teräsputkiporauksella. Teräsputkea porataan niin kauan kuin me osumme kiinteään kallioon ja saadaan ankkuroitua se. Eli teräsputkea tulee sille pehmeän maan osuudelle. Sitten asennetaan pölynpoistoputki poravaunuun ja yhdistetään se separointi ja pölysidontakonttiin, jotta kaikki pöly saadaan ohjattua hallitusti pois porauspaikalta. Lisäksi talo suojataan asiallisesti, mikäli porauspaikka on aivan talon läheisyydessä. Teräsputket yhdistetään toisiinsa kierteillä, eli nykyään ei enää putkia hitsata. Maailman toisena työvaiheena on sitten keruuputkiston ja vaakaputkiston asennus. Laitteisto tuodaan yleensä perälaudellisella kuorma-autolla tontille. Asennusautosta löytyy kaikki tarvittava välineistö, myös pienen kaivuri.
Yleensä vaakaputket kaivetaan kaivurilla, mutta myös sitten tarvittaessa käsin. Autosta löytyy myös haspelikela, johon on asennettu jo valmiiksi tehtäältä määrämittaan tilattu putkistokela. Putkista asennetaan maalämpökaivoon kollektorilaskukoneella. Sitten suunnitellaan läpiviennit, mistä putket tuodaan sisälle. Läpivientiin kohdistus katsotaan silleen, että tehdään 2 8-senttistä läpivientiä ja kohdistetaan siten, että sieltä saadaan lämmönjakokeskukselta olevat putket, niin suoraan liitetään noihin kaivon putkiin. Kaivoon asennetaan lisäksi muovinen suojaputki teräsputken sisälle ja se ylittää teräsputken osuuden kallion reikään asti. Muoviputki asennetaan siksi, koska se toimii myös lisäeristyksenä ja suojana teräsputken korroosiota vastaan. Vaakaputkiston kaivuun aloitetaan kaivalla maahan noin 30-40 senttiä syvä ura, jota pitkin tuodaan sitten vaakaputket kaivolta aina sisälle asti. Ylimääräinen teräsputki osuus leikataan pois. Keruputket ja vaakaputket valmistellaan muovihitsausta varten ja muovihitsataan yhteen. Kaivon tarkastuskansi eristetään ja peitetään hiekalla. Samoin vaakaputket laitetaan eristeet samalla lailla kuin ne aikaisemmin oli sekä asennetaan myös signaalinaula. Seinälle tuleville vaakaputkille asennetaan suojakotelo. Tässä kohteessa läpiviennit tulivat sen verran ylös, että tarvittiin tuommoinen custom made suojakotelo. Normaalisti se on muovista ja yleensä noin 2 metriä maksimissaan korkea. Tässä kohteessa tosiaan öljylämmitys, öljykattila ja sitten öljysäiliö. Öljysäiliö oli muovinen. Kohde aloitetaan suojaamalla pinnat, halauspinnat ja muut reitit, mikäli varsinkin siellä on kivilattia tiedossa, niin erityistä varovaisuutta huomioiden. Öljykattilasta puretaan sähköt pois ja sitten muun muassa öljypoltin. Vanhat putket, paisuntasäiliöt puretaan pois ja yleensä lähdetään ensimmäisestä huoltosuluista liikenteeseen. Mutta varsinkin vanhemmissa ja itse asiassa uusimmissakin kohteissa moni urakoitsija jättää huoltosulut pois, niin joudumme katkaisemaan putket ja rakentamaan sinne uudet huoltosulut. Vanha järjestelmä tyhjennetään vedestä, yleensä näissä on käyttövesivaraajat, niin ne pyydetään pois. Isommissa sitten esimerkiksi yösähkövaraajissa niin meneekin vähän enemmän aikaa kuin useampi 1000 litraa vettä, mikä täytyy ottaa pois ennen purkua. Vanhan järjestelmän poisvienti onnistuu siihen tarkoituilla haalauskärryillä. Ja toki välillä maaperä on erittäin savista tai mutaista, niin siellä on omat haasteensa aina haalauksesta, mutta aina niistä selviää. Öljysäiliö puretaan tässä tapauksessa muovinen, se puretaan ensin pois ja viedään sitten ulos, jotta se saadaan tyhjennettyä ja pestyä. Yleensä sitten maanalaisissa varaajissa, mitkä on kaivettu maan alle, siellä on yleensä betonikansi, ne tyhjennetään ja putsataan ja sitten kaivetaan pois, ja ne mitä ei voida kaivaa, niin sitten täytetään. Ja sitten sisällä olevissa terässäiliöissä niin tehdään kanssa ensin tyhjennys ja putsi ennen kuin ne voidaan purkaa pois. Myös sitten öljyn täyttöputket puretaan pois seinältä ja täytetään reijät. Ja kun vanha järjestelmä on purettu, päästään tuomaan maalämpöpumppua sisälle. Maalämpöpumppukaan ei ole mikään kevyt kampe, että se painaa noin vajaa 200 kiloa, että kyllä siinä saa jonkun verran miesvoimaa käyttää sekä asianmukaisia haalausvälineitä. Teknistä tilasta varmistetaan vielä kaikki sulut, kaikki kannakoinnit, mitkä voi olla esteenä tai haitolla, kiertovesipumput ennen uuden pumpun haalausta sisään, jotta pumppu ei naarmuituisi ja vahingoittuisi. Ja tosiaan vanha laitteisto viedään hallille, me puretaan ne osiin, viedään kierrätykseen ja sekä kylmäaine tosiaan sitten uudelleen regeneroitavaksi, mikäli kylmäainelaitteita puretaan. Kohteeseen asennetaan myös puskurivaraja, koska esimerkiksi tässäkin talossa on patteriverkkojärjestelmä, joka tarvii erillisen puskurisäiliön. Puskurisäiliöllä tuossa pumpun vieressä on tilavuutta 100 litraa. Puskurin yläpuolella asennetaan ulkoinen kiertovesipumppu, mitataan putket, ruvetaan liittämään niitä, aletaan kytkeä uusia sähköjä. Yleensä öljylämmitystaloissa tehdään sitten kokonaan sähkötalto uudet sähköt, 3 vaihdesähköt, tässäkin tapauksessa 3x16 A-syötöillä. Tässä talossa oli vielä harvinainen, tai tuohon aikaan aika tavallinen se, että laitettiin käyttövesi lämpeämään lattialämmitykseen, jotenka tähän asennettiin pieni käyttövesivaraaja ja priimausvaraaja tuonne lattialämmityspuolelle, jossa käyttövesi kiersi.
Tekniset tilat ovat välillä ahtaita, välillä 4 koppeja, välillä 2 4 koppeja, ja sinne pitäisi saada aina asentaja, laitteet ja myös sitten sähkömies sovitettua, mutta tässäkin kohteessa niin hyvin selvittiin. Ja tosiaan tässäkin kohteessa puuttui nuo huoltosulut, joten rakensimme putket aika lailla uusiksi sekä lisäsimme sulut, ja totta kai kannakoimme putket sitten viimeisen päälle. Puskurivarajan yläpuolelle tulleen ulkoisen lämmityskiertopumpun lisäksi asennettiin myös käyttövedelle uusi käyttöveden kiertopumppu. Kupariputkien liitokset tehdään puristuskoneella. Lisäksi asennetaan paisunta-astia niin lämmityspuolelle kuin sitten kaivopuolelle, ja kaivopuolen putket eristetään solukumi-eristeellä. Sekä lopuksi järjestelmät täytetään, otetaan käyttöön, ilmataan niin kaivopuoli kuin käyttövesipuoli kuin lämmityspuoli, ja käynnistetään pumppu. Tämän jälkeen kohde on valmis loppusiivousta ja käyttöönottoa varten valmis. Ja nyt alkaa olla asennus siinä vaiheessa, että kaikki putket on uusittu, uudet sulut, uudet sähköt. Paisunta-astiat, paineet kohillaan, kaivossa paineet kohillaan, joten on vuorossa käyttöönotto ja käyttöönoton opastus asiakkaalle. Käyttöopastuksessa käydään läpi oikeastaan pumpun valikot, mistä löytyy mitäkin, mitä kannattaa säätää, mitä ei kannata säätää, ja totta kai sitten myös etäohjaukset, kuten tässäkin pumpussa on Wi-Fi, ilmainen etäohjaus ja muun muassa pörssisähkömahdollisuus. Pumpulta ja etäohjauksesta pystyy säätämään muun muassa sisälämpötilaa ja käyttöveden lämpötilaa. Myös sitten suurimmassa osassa on tosiaan nykyään nuo pörssisähkön ohjaukset, mitä ei kyllä kannata välttämättä käyttää. Se on aivan kohdekohtainen asia. Käydään myös sitten asiakkaan kanssa läpi, mitä sinne on asennettu, mitä mikin säädetään. Ja totta kai jätetään sitten huollon yhteistiedot mahdollisia ongelmatilanteita varten. Kokonaisuudesta tuli erittäin hieno tosiaan Boss 7800i, LVM 3-12 asennettuna inverter maalämpöpumppu, sen rinnalle 100-litrainen puskurivaraaja, jossa on ulkoinen kiertovesipumppu, ja sekä tosiaan tuonne, mikä käyttövedessä on liitettynä lattialämmitys, niin sinne tuommoinen pieni käyttövesivaraama ja priimaamaan sitä. Asennukselle 5 vuoden takuu sekä tässä tapauksessa, kun Boss-lämpömestareita ollaan, niin pumpulla 6 vuoden täystakuu ja 10 vuoden kompressoritakuu suoraan tehtaalta. Tosi hyvillä fiiliksillä, että meillä alkoi olla jo sellaisia ongelmia tuon öljylämmityksen kanssa, että esimerkiksi suihkussa ei tullut lämmintä vettä enää. Että siellä alkoi varmaan jotain venttiilivikaa tulee tai jotain vastaavaa, niin nyt varsinkin puoliso on tosi tyytyväinen, kun lämmin vesi ei lopu kesken, että hän saa siellä rauhassa suihkutella niin pitkään kuin haluaa. Ja totta kai se pojallekin on kiva, että saa sitten läträtä lämpimällä vedellä. Kyllä mulle on tosi tärkeää tietää, että ketkä tulee sitten varsinaisesti tekemään sen työn, että ei jää tavallaan epäselväksi, että mikä se varsinainen asentava tai purkava taho on, kuka sen itse työn tekee. Että se on ollut kyllä tosi hyvä asia tässä, että tietää kenen kanssa on tekemisissä. Yhteydenpito oli tosi hyvää ja käytiin läpi aikatauluja, että missä vaiheessa tapahtuu mitäkin. Ja ne asiat sitten myöskin eteni sitä tahtia, kun piti. Eli alussa oli sitten lupa-asioita, ja nekin hoidettiin hyvin pitkälti mun puolesta. Ja tosi hyvillä fiiliksillä siltäkin osin, että ei ollut mitään epätietoisuutta missään vaiheessa. Se, mitä ihan alkuvaiheessa, kun tähän projektiin ryhdyttiin, niin sain selville on se, että hyvänkin järjestelmä voi pilata huonolla asennuksella. Ja yksi tärkeä asia itselleni oli se, että varmistuu siitä, että tämä taho, joka tämän asennuksen tulee tekemään, on oikeasti tosi asiantunteva ja omaa pitkän kokemuksen. Ja se lämpölinkiltä löytyi ja se paino vahvasti vaakakupissa siinä kohtaa, kun sitten valitsin heidät. Ja kyllä mä korostaisin lämpölinkitoiminnassa sitä asiantuntevuutta, että mun mielestä se on näiden järjestelmien asentamisessa se kaikkein tärkein. Kyllä jos miettii mistä lähdettiin liikkeelle ja näiden eri järjestelmien ja toimittajien vertailuun, niin on ilman muuta osoittautunut oikeaksi valinnaksi sekä tämä maalämpö että lämpölinkki sitten toimittajaksi.